Oli 31,70. Hienoa. Lähtövuoron seuraavana numero 77, lyhytkarvainen Kollie Olli. Ohjaajana Erno Nurmiranta, Oriveden seudun koirakerhosta. Valmistautuu 78 Musa, 79 Mikko, 80 Seppo. Tää oli tosiaan, että koira meni minnittämään ja rimmasteli alas ja tää on nyt sillain virpastus suoraan. Mä mietin, että viime syksynä kun koulutin näitä niin koveet ja ankelit. Oli vähän semmoista sekapeltoa. Ja vauhdikasta